Vieraa aika. Joo, me ollaan tänne studion saapunut. Toni On. Virtanen, Apulanta-yhteisö. Terve Moro. Päivää. Oikein kiitos, rautainen kädenpuristus, niin pohjalaismiehen kuuluukin. Sen kerran, kun pohjalaisten kanssa telkkaris ollahan, niin puristetaan kunnolla. Riistusnotta. Riistusnotta mun pöhönäs. Joo, ilmankas tuo kieli taipu. Ilmankas. Ne on vähän, ajateltiin pistää sun pää vähän sekaisin. Tästä kiitos vaan Plan B jätkille sinne Jukille ja Jannelle. Mä ajateltiin katsoa tällä lailla. Yleensähän niin pohjalaiset on aika hiljaisia noin niin puheltansa, mutta sitten tekoi. Puheista tekoi. Jaha. Me ajateltiin pistää kypärä paloiksi, mutta kypärä eka sun pää. Ja sitten meillä on tästä tämmönen kumivasara. Noniin. Korjasti vaan sitten päähän lyödä ja no ei, 300 iskoa tai taju pois. 300. Meillä ei ole tässä kumminkaan ihan loputtomia aikaa, mutta pari napakkaa. Joo, kyllä tää vähän on tän näköinenkin. Eikä noniin. Muuta kuin toimeen. Helvetti sen tässä. Toimeen. Hattu pois. Mut sullahan sopivasti pysyy sitten kypärä paikallaan, kun toi sänki pitää sen. Näin on. Onneksi ei ollut tavallista isopäisempi vieras, ei olisi mahtunut pää. Olisi pitänyt lyödä ilmaa. Olisi pitänyt lyödä se sinne pää. Niin. Pidätkö kättä siinä välissä? No, annetaan nää. Mä pistän tähän ekan tämmösen pienen napakan. Ai saatana. Ai vittu. Ei no, tärähtää. Sitten on se koko tää hartiakompleksi ja tää niinku niska ikään kuin. Ikään kuin se ei niinku vaimenna sitä, vaan se niinku vai joo. Tästä tulee pää helvetin kipeäksi, mä oon vanha mies. No mä ellun aivan samahan. Älä nyt saatana samaa kohtaa. Tuossa on jätkät ottanut jonkun pehmikkeet pois. Pitäisikö meidän vaihtaa puolta, kato, kun se on tää kristillinen, että käännetään se toinenkin poski. Ai saatana! Tohon noin. Nyt lähti visiin. Onko siitä kypärästä hyötyä? Kyllä tästä kypärästä on hyötyä. Anna mä nyt pistän vielä yhden oikein kunnon napakan. Pitäisikö se vetää tuonne toiseen puoleen tämän sitten? Niin. Älä saatana siihen vedä. Mihin mä vedän? Vedä kato heijari sieltä. Tohon noin. Niin, no niin, nyt tulee kunnon heijari. Voi mua pää. Ai se. Nyt on niska jäykkänä sitten. Mä nyt otan tästä. En oo ikinä ennen lyönyt vasaralla ketään päähän. Vittu. Kannatti tulla. Ei kiipsi vaan. Joo, ei mitään. No. Ostakaa nyt jumalata kakarat niitä vitun levyjä. Tämä on turhan takia. Niin. Joo, kyllä aina täytyy antaa täydet pisteet niille, jotka uskaltaa tulla. Joo. Mut tästä on hyvä lähteä jatkaa sitä keittiä. Lähetään kattoon. Hei hei.